Tänä tiistaina on vuorossa taas ärsyttävää pohdintaa, kun kysytään, mitä tapahtuu osta ja pidä asuntosijoittajan turvamarkkinaalille, kun asuntojen hinnat nousee. Sijoitusasunnot.com ostaa kokonaisia kerrostaloja tukkualennuksella, jalostaa niistä sijoittajalle optimaalisia asuntoja ja tarjoaa niitä alle markkinahinnan. Liity sijoitusasunnot.com sivustolla sähköpostilistalle ja saat tiedot uusista kohteista ensimmäisten joukossa. Sivustolta löytyy myös ajankohtaisia näkemyksiä, asuntosijoittajan työkaluja ja arvokasta tietoa, josta hyvä esimerkki on 82 vinkkiä asunnon vuokraamiseen opas. Käy lataamassa omasi sijoitusasunnot.com. Helmikuussa 2021 tiistaina on taas tilastokeskuksen Asuntojen, vanhojen asuntojen hintatilastoja tullut julkia, niistä näkee, että Helsingissä ja Tampereella viime vuoden helmikuusta tähän helmikuuhun niin plus 4 prosenttia on vanhojen asuntojen markkinahinnat nousseet. Tässä rinnalla ei julkasta vastaavien asuntojen vuokrien nousuvauhtia mutta siellä näillä samoilla pelipaikoilla ollaan suuruusluokassa yhden prosentin vuosikasvua tällä samalla aikajaksolla. Mitä tämä, että asuntojen hinnat nousee 4 prosenttia vuodessa ja vuokrat vaan yhden prosentin vuodessa, tarkoittaa pitkäjänteiselle osta ja pidä asuntosijoittajalle? No ensinnäkin tämä kysymys tai sen vastauksen pohdinta pitää jakaa kahteen osaan. Sellaiset asuntosijoittajat, jotka on sijoitusasunnon Helsingistä ja Tampereelta jo ostanut. Ja toinen osa, sellaiset asuntosijoittajat, jotka vielä suunnittelee ostavansa sijoitusasunnon Helsingistä tai Tampereelta. Jos on kymmenen vuotta sitten ostanut sijoitusasunnon Helsingistä ja tänä aamuna lukenut, että plus 4 prosenttia on tullut markkinahintaan vuoden aikana nousua, pystyy visualisoimaan sen, että nyt tulee siihen kermakakun päälle uusi kerros niitä mansikoita ilman, että asuntosijoittajana on tehnyt yhtään mitään. Tällainen asuntosijoittaja on siitä sijoitusasunnostaan 10 vuotta sitten maksanut jonkun summan ja käyttänyt siihen maksamiseen omaa rahoitusosuutta ja tässä videossa oletettavasti sitä kohtuullista 70 prosentin velkavipua. Hän on 10 vuotta tätä velkapääomaansa tasaisesti lyhentänyt eikä ottanut pankin lyhennysvapaa tarjouksia. Viime kevään koronasulkujen aikana. Hän voi teoreettisesti laskeskella, että miltä se vuokratuottoprosentti näyttäisi, jos hän nyt ostaisi saman asunnon markkinahinnalla, mutta käytännössä tämän videon kannalta hän voi ihan hyvin laskeskella myös sitä, että mitäs hän joskus maksoi, mikä se markkinahinta on nyt. Ja miten hänen turvallisuuden tunteensa kasvo tässä viimeisen vuoden aikana, kun markkinahinta nousi 4 prosenttia ja samanaikaisesti hän lyhensi joka kuukausi velkapääomaansa. Eli hänen turvamarginaalinsa on siihen velkapääomaan, velkaantumiseen liittyen, kasvanut vuoden aikana oleellisesti kun molemmat elementit on liikkunut turvallisuutta tai ainakin turvallisuuden tunnetta kasvattavaan suuntaan eli se lyhentynyt lainapääoma suhteutettuna kasvaneeseen asunnon markkinahintaan niin se velkavipuprosentti on siellä vaikka tasalyhenteisellä lainalla voinut laskea jopa 4 tai 5 prosenttiyksikköä hänen turvamarkkinaalinsa kaikenlaisia häiriöitä, valkoisia ja mustia joutsenia tai ihan vaan siihen vuokraustoimintaan tai taloyhtiövahinkoihin liittyviin riskeihin, niin kaikkiin näihin liittyen niin hänen turvamarginaalinsa on kasvanut. ja sitten tämä toinen pohdintapuolisko on se ostaja-pidä-asuntosijoittaja, joka on vuoden päivät pohtinut että pitäisikö ostaa ensimmäinen sijoitusasunto Helsingin asuntomarkkinoilta. Jos hän olisi vuosi sitten tehnyt kaupat asunnon olisi saanut 200 000 eurolla tänä vuonna vuoden kuluttua sama asunto 208 000 euroa. Mikäli vielä ei olisi rohkeutta lähteä mukaan ja sama tahti jatkuisi vuoden päästä helmikuussa, 208 000 euroa olisi noussut 216 000 euroon. Jos vielä ajattelis vuoden verran odottavansa ja sama 4 prosentin markkinahintojen nousu toteutuisi taas, sama sijoitusansunto maksaisi 225 000 euroa. Eli tällä tavalla tämä 4 prosentin asuntojen hintojen nousu tälle uudelle ostaja-pidä-asuntosijoittajalle realisoituisi vuosi, vuodelta eteenpäin mennessä. Samanaikaisesti vuokra nousisi vain yhden prosentin. Eli joka vuosi kun tämä asuntosijoittaja laskee vuokratuotta prosenttiaan miettien, että lähdenkö mukaan, lähdenkö mukaan vai onko liian alhainen vuokratuotta prosentti. Niin vuosi sitten helmikuussa 3,0 prosenttia on nyt helmikuussa 2,9 prosenttia, ensi vuoden helmikuussa 2,8 prosenttia ja vuoden päästä helmikuussa vuoksi tuo prosentti on enää 2,7 prosenttia. No nyt kun on nämä kaksi eri pohdintaryhmää tässä kuvattu, niin sitten mietitään että no mitäs tällainen 4 prosentin markkinahintojen nousu vuodesta toiseen tarkoittaisi tällaisella asuntomarkkinoiden adjektiivi kielellä. Kaikki voi sanoa että on kuumat asuntomarkkinat. Ei tarvitse kehitellä mitään salaliittoteorioita fiat valuutoista eikä tarvitse pohdiskella kaavotuksen vaikutuksia. Eikä tarvitse pohdiskella onko kuplia vai ei, vaan Todetaan vaan, että on tällaiset kuumat asuntomarkkinat ja 4 prosenttia vuodessa tulee markkinahintoihin lisää. Nyt on sitten kaksi erilaista koulukuntaa. Ei ole olemassa mitään sellaista aukotonta todistelua, että yksi koulukunta on oikeassa ja toinen koulukunta on väärässä, vaan on olemassa kaksi erilaista koulukuntaa. Ja jokaisen asuntosijoittajan pitäisi nyt itse pohdiskella sitä, että kumpaan koulukuntaan tällä hetkellä kuuluu ja miettiä perusteluita, että miksi tähän koulukuntaan kuuluu. Ja sitten vuosien edetessä seurata sitä, että onko oikeassa koulukunnassa ja miten nämä perustelut toteutuu. Koska tällä miettimisellä voi sitten kehittyä vuosien ja vuosikymmenten varrella sijoittajana. Ja nämä koulukunnat liittyy tähän turvamarkkinaaliin. Käsitteeseen kysymykseen. Tämä ensimmäinen koulukunta katsoo näitä asuntojen markkinahintojen 4 prosentin runsaita nousuja ja näkee, että kun nämä markkinahinnat tällä tavalla nousee, niin riskit pienenee. Kun riskit pienenee, niin turvallisuus kasvaa, eli turvamarginaali paranee. Kun toinen vuosi peräkkäin tulee kuumien asuntomarkkinoiden seurauksena markkinahintojen nousua. Koulukunta näkee, että jälleen turvamarkkinaali kasvo, riskit pienenee. Tässä tämä markkinahintojen nousu on niin hyvä, että nämä asuntosijoittamisen riskit tällaisella markkinalla on todella pienet. Mukaan vaan. Toinen koulukunta katsoo sitä vuokratuottoprosenttitunnuslukua. tunnuslukua, ja pohdiskelee, että mitä tämä tarkoittaa, kun vuokrat nousee yhden prosentin ja hinnat nousee neljä prosenttia. Tämä porukka katsoo sitä, että koko aika tämä vuokratuottoprosentti pienenee ja ajattelee, että riskit kasvaa. Tämä markkinahintojen nousu on paljon nopeampaa kuin näiden vuokrien nousu. Millä ihmeellä mä perustelen itselleni tällaisen markkinahintojen nousun? kun ei nämä asunnot nyt kuitenkaan ole mitään kasvuyhtiö Tesloja, jotka tulee innovaatioillaan räjäyttämään tämän asumisen arvonnousun kassavirtoihin, vuokratuottoihin perustuen tulevaisuudessa 10 vuoden päästä. Tämä koulukunta katselee näitä pieneneviä vuokratuottoja ja näkee, että turvamarkkinaali pienenee. Sieltä vuokraustoiminnan kautta syntyy koko aika pienempää ja pienempää tuottoa, eli mikäli riski toteutuu tai markkinoilla tapahtuu jotain myllerryksiä, niin sieltä vuokraustoiminnan kautta tulee vähemmän ja vähemmän turvaa siihen sijoituksen pyörittämiseen. Tämä porukka lisäsijoituksen sijaan tai sijoituksen tekemisen sijaan Katseleekin, että nyt pitää ottaa rauhallisesti. Tämä porukka voi pohdiskella, että ollaanko nyt lähellä huippuja, pitäisikö nyt myydä. Tai sitten kun ollaan osta ja pidä asuntosijoittajia, niin ei haluta myydä ja realisoida niitä myyntivoiton veroja, vaan mietitään toista paria, että pitäisikö nyt jälleen rahoittaa, kun markkinahinnat ja vakuusarvot on korkealla vai pitäisikö vaan lyhentää tänä vuonna niitä lainoja ja antaa sen lainapääomankin lyhentyä, vaikka markkinahinnat nousee. Eli tosi varovaisesti katsoo, että nyt on riski päällä, nyt pitää ottaa todella varovaisesti ja antaa tämän velkapääoman tässä pienet. Olen monta kertaa aikaisemminkin näillä mun videoilla ja ostan asuntoja blogikirjoituksissa todennut, että mun kyvykkyys nähdä tulevaisuuteen on todella rajallinen. Eli sen takia tämä video on taas tällaista ihmeellistä kieltä, jossa yritetään luoda sellaista mielikuvaa, että tässä ei anneta mitään sijoitussuosituksia, vaan vuoden päästä, jos on jättänyt sijoitusasunnon, äh, varovaisuusperiaatteella ostamassa ja ne onkin 6% noussut ne Helsingin asuntojen eurohinnat, niin sitten ei tulla sieltä YouTuben lankoja pitkin tähän muun pulpetille ja sanoa, että kun se hurukäski olla ostamatta. Eli jokaisen pitää itse miettiä, että mihin koulukuntaan tällä hetkellä kokee kuuluvansa ja sitten laittaa ne mietintäperusteet vaikka kirjallisesti ylös, jotta voi sitten 5 ja 10 ja 15 ja 20 vuoden päästä katsoa, että onko edelleen samaa mieltä ja oliko mun oletukset hyviä vai huonoja vai hyvin huonoja. Jos näistä mun ärsyttävistä ajatuksista haluaisi jollain tavalla saada kokonaisvaltaisempia lähdekuvia, niin Howard Marks on tällainen pitkäjänteinen osakesijoittaja, ja mä tykkään sen kirjoja lukea ja kertailla ja soveltaa niitä ajatuksia ja pohdiskella niitä tässä mun omassa asuntosijoitustoiminnassa, kun mä mietiskelen, että mitä mä teen mun Helsingin sijoitusasunnoille ja mitä mä teen mun Tampereen sijoitusasunnoille vuoden 2021 aikana. Tämä Howard Marks on ärsyttävän viisauden sanonut jossain kirjassaan, että on kahdenlaisia sijoittajia. On tällaisia rohkeita sijoittajia ja sitten on vanhoja sijoittajia. Sitten hän vielä erikseen korostaa, että sellaisia sijoittajia, jotka on rohkeita ja vanhoja, niitä ei ole olemassa. Härsyttävää viikkoa näiden asioiden pohtimisessa.